Tervetuloa seuraamaan jalkareeniä. Ollaan Kemikymille. Ja Mano tuli kuvaamaan mulle jalkareeniä, niin vähän helpo. Mä tykkään aina kun tulee reenaamaan, että mä tuun sillä aika hyvissä ajoin ja tuon boosteriin ja kirjoittelen vihkoon päivän reeniin ja silloin vähän pääsee rauhoittumaan tässä reeniin. Ei ole vaan sillä lailla, että juoksee sisälle ja rässi täyteen mätkiä ja hukkaa. Tehdään ensimmäisenä prässi, sitten tehdään smittikyykky, ojennus, koukista ja seisten, lähentäjä loitonta ja pohkeet seisten ja istuenteja. Ja aika paljon perus. Mä tykkään tehdä paljon suoria sarjoja. Aika paljon sillä lailla, että mä teen aina yhden hevin sarjan, 5-19. Sitten yksi back-off-sarja perään, eli puotan painoa pikkusen ja yritän tehdä 10-15 sitten vähän pienemmällä painolla. Ojennuksissa ja koukistuksissa rest-pauset sitten tuonne loppuun vielä. Ja. Aika perussetti, ei mitään ihmeellistä. Ja tämä on tosiaan minun kierron ensimmäinen jalkareeni. Eli tässä nyt tulee etureisiliikkeet ensimmäisenä. Tai etureen. Mä en mitään liikettä yritä tehdä sillä, että mä eristäisin vain pelkästään etureille. Vai esimerkiksi pressiä ja kyykky, niin mä yritän aktivoida siinäkin takareisiä, sisäreisiä, etureisiä. Mahdollisimman montaa lihasta, enkä yritä vaan esimerkiksi kyykätä pelkästään sweepille tai jotakin. Mutta kuitenkin niin tässä on tuommoiset etureisipainotteisemmat liikkeet ensimmäisenä. Ja sitten se toinen jalkareeni, mikä mulla on myöhemmin oman kierron aikana, niin siinä taas sitten on takareisi ja yksi pakaraliikkeet ensimmäisenä ja sitten tämmöiset etureisipainotteiset liikkeet loppupuolella. Hyvä. Mä otan matolla vähän lämpöjä ja lähdetään tekemään rässiä. Liike, niin tässä tehdään vähän useampi lämmittelysarja. Mä teen tällä jonkun 10 toistoa vähän lisää, 6-18 toistoa lisää, 15 toistoa lisää, muutama lisää, 15 lisää, 11. 350 on tänne eka työsarja, sillä taisi tulla viimeksi kutonen. Niin yritetään nyt ainakin 7 puristaa sillä. Ja tästä lähet.
Viimeksi kutonen, nyt ysi. Eteenpäin. Sitten otetaan satku pois ja back off sille. Olis siinä sitten smittikyykkö. Samoin tuota toinen liike nyt, niin mä en otako tällä ihan muutaman toisto. Yhdet lätkät lisää ykkönen, lätkät lisää ykkönen ja sitten vielä 15 laitan ja sillä tehdään työsarja. Että kun rässin jälkeen ei tarvi enää niin paljon tehdä lämmittelyä. Enemmän vaan teen sillä lailla, että otan aina ykkösen ja saa vähän tuntumaan siihen painoon ja että kaikki on kunnossa sillä lailla.
Hyvältä tuntuu. Taas tehdään yksi hevi 5-9. Viimeksi mä tein tuolla nelosen ja viimeinen toisto oli aika huono, mutta tyytyväinen, että tulee nelonen nyt ja vähän parempi. Yritetään hakea vaikka vitonen. Sitten taas pikkusen painoa pois ja sinne 10-15. 10-15 hojaako. Hyvä sali. Sitten vähän pois ja kuilataan vaan aika ja toinen sali.
Stressojennus. Tämä on kolmas liikeni. Mä en ruka tässä ottaa kuin yhden tuommoisen. Kokeile vaan muutaman toistoon ja sitten sarja vai. Tässä tehdään 1-5-9. Puotetaan 1-10-15. Puotetaan vielä pikkusen ja sitten tehdään 12-15. Sitten 10 sekunnin respausella siihen niin montako ei tule enää yhtään toista. Sitten on etureijat siinä. Hyvältä tuntuu. Mukavalta. Oh!
Sitten koukistuksia. Siinä sama homma, heavy, back offi ja rest pause vielä kolmantena. Thank you.
Sitten vielä lähentä ja siinäkin heavy ja back offi, loitonta ja heavy ja back offi ja pohkeet.
Mä en saattaa yhtä iso pohkeikko mulle. Mä oon oikein nauraa tuolla takana. Semmonen oli kyllä hyvä reeni. Joka liikkeessä mentiin eteenpäin. Alkaa huomaamaan, että alkaa tuon dietin jälkeen tulleen niin vähän puristuksia takaisin, että jaksaa pari viimeistä toistoa vielä painaa. Ja progressiota pikkuhiljaa. Mukavia reenejä, kun menee eteenpäin. Ei kai. Semmonen jalkareeni ihan perustekemistä, ei mitään ihmeellistä. Ja nyt mä aloin syömään murot tässä salilla ja lähden kotiin ja semmoista. Jos tykkäät videosta, paina peukku ylöspäin ja sitä rataa. Ei mitään. Palataan ensi kerralla.